Taloyhtiöiden asukkaat ovat yhä tietoisempia omista oikeuksistaan ja vaativampia. He kiinnittävät huomiota etenkin asumisviihtyvyyteen, jota vähentävät usein pienet epäjärjestyksessä olevat asiat, kuten sotkuiset pihat, rapistuvat tilat, siisteyden laiminlyönti. Ne voivat lyhyessäkin ajassa muuttua isoksi ongelmaksi, hoitovelaksi. Jos kiinteistöä jätetään korjaamatta, niin siihen syntyy korjausvelkaa, joka sitten jonain päivänä täytyy maksaa. Hoitovelka on vastaava käsite, joka liittyy kiinteistön jokapäiväiseen pitoon, kiinteistön ylläpitoon. Hoitovelka tulee esille esimerkiksi siinä tilanteessa, kun vaihdetaan siivousliikettä, niin uusi siivousliike saattaa sanoa, että täällä on nyt niin vikasta, että tästä ei voi jatkaa. Ja silloin siihen on syntynyt tämmöistä hoitovelkaa siivouspuolelle, joka sitten voi muuttua korjausvelaksi. Että ylläpitoa ei ole tehty, kun meillä on aikamme hoitovelkaa, niin se muuttuukin korjausvelaksi. Ja joku tämmöinen vaikka kattokaivojen tyhjennys voi olla sellainen asia, jossa hoitovelka muuttuu äkkiä korjausvelaksi, jos kattokaivot vaikka menee tukkoon ja syntyy vesivahinkoja sitä kautta. Meillä on tietyt tekniset asiat, jotka on niin kuin, ehdottoman järkevää korjata. Jos katto vuotaa, niin se kannattaa korjata nopeasti ennen kuin tulee isoja vaurioita ja vastaavia. Siis paljon sellaisia asioita, jotka on tärkeitä, että ne tehdään oikea-aikaisesti, suunnitelmallisesti, koska sitä kautta meillä jää niin kuin enemmän euroja rahaa käyttää siihen, että me tehdään niitä laadullisia parannuksia. Muuten meillä menee rahat siihen, että me niitä vaurioita, joista on tullut vielä isompia vaurioita, korjataan sitten jälkikäteen, joista esimerkkinä on esimerkiksi nämä kosteushomeongelmat tänä päivänä. Voi verrata oikeastaan, ottaa auton rinnalle, että jos sä et autoasi hoida niiden ohjeiden mukaisesti ja sitten tulee korjauksia, tai niin kuin tulee tilanne, että ne osat kuluvat nopeammin kuin se, että jos sä toteutat sen. Taloyhtiöihin nykyään tehdään huoltokirjat, jos sä toteutat huoltokirjan mukaisesti vaikkapa ilmanvaihtojärjestelmän suodattimien vaihdot, sä tarkistat toiminnat, säädät, puhdistat eri asiat muuta, niin silloin ne osat kestävät kauan. Ylläpito maksaa, mutta tämän hoitovelan syntymiseen on ehkä paremminkin sitten kysymys siitä, että ei tehdä sovittuja asioita. Että se hoitovelka tulee sitä kautta, eikä niinkään, että ostetaan liian vähän palvelua. Sä voit vähän säästää kyllä lyhyellä aikavälillä, pidemmällä aikavälillä voit aiheuttaa sen, että se osa ei kestä ollenkaan niin kauan kuin se on suunniteltu kestä. Kasvava hoitovelka voi myös aikaistaa taloyhtiöiden mittavia korjausremontteja jopa vuosilla ja tulla kalliiksi osakkaille. Jos katsotaan vaikka rahallisesti, niin itse asiassa sinne menee vähintään sama summa, ehkä enemmänkin helposti. Että kyllä mun mielestä se elinkaaren ymmärtäminen tässä on. Me usein puhutaan juhlapuheissa paljon siitä, että pitää tämä elinkaari näkökulma olla rakentamisessa korjaamissa, mutta mun mielestä tämä jos jossain on niin hyvin konkretisoituu se, että nimenomaan puhutaan kiinteistön elinkaaresta, että järkevästi suunnitelmasta toimien, niin se on se kaikista ehdottomasti paras tapa niin kuin toimia. Totta kai kaikki on muutettavissa rahaksi, mutta hoitovelan kohdalla ehkä suurempi tekijä on vielä tämä viihtyvyystekijät. Että rahaksi se muuttuu siinä vaiheessa, jos hoitovelka pääsee niin pahaksi, että se muuttuu korjausvelaksi ilman, että rakennusosan elinkaari varsinaisesti olisi siinä vaiheessa, että olisi korjaustarpeita, että korjaustarve aiheutuu hoitovelasta, niin silloin voidaan ruveta puhumaan enemmänkin rahasta. Ministeriön mukaan suunnitelmalliseen kunnossapitoon pitää panostaa. Suunnitelmalliseen korjaamiseen kunnossapitoon kannattaa satsata. Se on sekä kiinteistön laatutason, palvelutason että myöskin talouden kannalta, niin se on se kaikista paras keino. Siitä on selkeää tutkimustietoa myöskin. Huoltokirjan ja ohjeiden mukainen toiminta on pidentää tavallaan. Sillä voidaan pidentää ja varmistaa, että rakennus pysyy siinä kunnossa sen suunnittelun ajan. Jopa voidaan hyvällä huolella, että kun on arvioita kauan joku voisi kestää, niin voi kestää jopa kauemminkin.
hyvä kiinteistönpito, kiinteistön käyttö, ylläpito, hoitohuolto, niin siihen kuuluu hyvin erilaisia asioita ja niistä muodostuu se kokonaisuus. Jos ajattelee puuikkunoita, että jos sä muistat puuikkunat, joita on paljon, niin silloin kun sinne tulee maalipintoihin rispaantumisia ja sä ne korjaat ja maalaat, niin voi sanoa, että melkein puuikkunat voi olla ikuisia, kun sä hoidat ne sillä, eikä sun tarvitse niitä uusia, tai betonipintoihin, jos tulee vaurioita, tai metallikattoihin tulee vaurioita, ja peltikattoihin, että jos sinne tulee vaurioita, niin korjaat ja maalaat, niin vältät ruostumista. Hoitovelkaa voi vähentää sillä tavalla, että määritetään kiinteistön olosuhteille tavoitetaso. Ja usein se onnistuu hyvin sillä tavalla, että annetaan palvelun tarjoajan itse päättää, millä tavalla tämä taso saavutetaan, mutta taloyhtiön puolella on sitten kuitenkin seurata siitä, että tämä taso pysyy. Ja se pitää vaan määritellä riittävän laajasti, ettei pelkästään se näkyvä laatutaso, vaan myöskin se kaikki piilossa oleva tekniikka, mikä kiinteistössä on, niin myös sen täytyy olla kunnossa.